No niin, open your eyes. Look up to the sky and see. Look up liat. Kaikilla sai varmaan päässä nyt. Mikä se on Apesi? Mä laitat se Akroon. Illil vai? No me yritän olla. Laitoin Illille parkin. Perssurassi tulee kohta. Viisi. Oi vittu se ei... Joo, ei vittu perkeä tohon. Hyvä tipis. Tuo pellaan. Chainhorta tulee. Rokaa knockbackiin. Hui saatana. Itse siellä tules. No niin. No niin, Mittari meni. Mä... Kumpi puoli? Oikealle lähetään tästä. Joo. Areni. Ui. Tuuppas Hafsu tänne näin, niin mä grippaan. Ule onnistuu. Nyt tulee paljon leisosvuosia. Kiss. Liikkuu. Melee pois sieltä, melee pois sieltä. Joo. Tytössä on sit seuraava. Tähdellä on pilla. Peli lakaa. Mulla lakaa myös. Usaateko? Iron Bomberi kuolee melee varo. Joo. Perfection Hurle. Jääkää. What the Hyvä fuck? suosio. Mikä vittu tuolla? Hei, kisu alas. Kyllä se kuo. Sillä on vaan aika paljon HP. Mitä vikitä? Laitoin parkin. Heitin kans vikin. Tain hurri tulee. Auttaa. Chainhorta 5. Pois keskeltä. Ei saatana. Luppi 3 menee. Oi. Nyt kuoli tantsa. Aha. Vitun nopea lähellä. Vittu kuularit menee tähän. Iron Bomberi kuolee. Kekke, tankki pois. Kissa tuli. Liikkuu. Vittu kun on joku datsi. Niin helvet lyö. Kissa. Kattokaa ne depuffit. Varokaa. Siirrä vähän tosta Illille paskasta. voi laittaa cooldown. Heitä kettu. Ei oo Lähdetään. cooldownia mulla. On, Okei. siinä. Jessus. Hileslingeri alas. Varokaa, Bomberi kuolee. Lili. Nyt potut, nyt on täys puffi. Ei voi viedä samaan pillariin sit keittää et. Laittanut. Voi vittu. Voi. Alas Ei se- vaan. Hyvä. Se, kato, ottaa siitä vielä. Ei ottanut. Oho. Hyvä blinkki. Tappaa sen kissa. Meneekö mä taas ylös seuraava vai tuleeko seuraava? Tää tulee ylös. Joo. Onko Pekun lustivalovin?
Saako resti? Illiin jotain? Ei oo vielä. Tulosia rooli päälle vielä. Joo. Loppuu niin. En saa vikiä. Ei oo. Kantavaa poista. Berserk. Berserk. Aha, Chainhorn Pistin tulee aika. cooldownin päälle. niin mä tuun ylös. Joo. Joo. Käydään oikea puoli vaan ja sitten alas. Okei. Ja kun tulee se 3. kissa, niin älä viekää sitä tulee. Eli siniselle. Kissaa Joo, vaan sinisellä tulee, vaan. nuketaan Joo. pommi. Tontsa pistää hiilucooldownin päälle. Sitten tapetaan nämä näin ja sitten alas suoraan vaan. Joo. Käyttäkää potionit, jos jollain on vielä. Varokaa sitten aerobomberi kuolee nyt. Pois sieltä. Kissa. Ei nuke kissaa, kissa tulee vaan. Alas vaan. Joo. Bossia vaan. Nyt, onko Vekun lusti valmis? Tai Tylerilla? Nyt joku lusti päällä. Päälle, Ei. lusti vaan. Keitä viki. Marianalla viki. Tuo pilarista täydessä. Vittu, väistää paskaa. Laitoin parkin Mariana. Käkettuu vaan tulee bossin. Mä en tarvitse. Berserkerussi. Joo, Kavele. Keskittyy! Loppuun asti ihan rauhallisena. Ei kiroilla. Tuo on vaikea. tää on vaikea. Hyvä. Oo. Hyvä. Hyvä. Vedetään mitään muut tänään. Tätä vedetään tänään. Jaa, just vaan.